Miesten 60 aidat on siis viimeinen sprinttifinaali näissä maailmanmestaruuskilpailuissa. Liu Xiang on papereissa värjätty huomionarvoisesti juuri siitä syystä, että olympiavoittajalta voidaan tässä odottaa kyllä vaikka mitä. Ennen kaikkea tietysti maailmanmestaruutta. Rata 1, Artur Noga, Puola. Tällä kaudella juossut 7.65 ja Nogan ennätys 7.64. Konstantin Shabanov, Venäjä, juoksee ratalla 2, 7.52 ennätyksekseen tällä kaudella juossut nuori venäläinen on varmasti vielä kehittymässä myös tässä lajissa, junioreiden maailmanmestari 2008. Ja siinä kuvissa Liu Xiang, olympiavoittaja Ateenasta. Ja tosiaan 2008 Pekingin kisat, kuten tiedetään, hyvin menivät täysin häneltä penkin alle. Ja nyt tavoittelee sitten hallin maailmanmestaruutta jälleen kerran. Vuonna 2008 mies kruunattiin tämän matkan mestariksi. Yhdysvaltain Arias Meret etukäteen kenties suurin Liun haastaja tässä finaalissa. Yhdysvaltain mestari ja myös entinen junioreiden maailmanmestari. Meretin rata 4. Andrew Potsi oli hyvässä iskussa ja hyvän näköistä juoksemista nähtiin Iso-Britannian juoksijalta tuossa välierässä. Näinpä Andrew Potsi myös finaalin totta kai itsensä juoksija. Hän tässä lähtee matkaan radalta 5. Pascal Martinon Lagarde, Ranska, rata 6. Hänen ennätys tällä kaudella 7.54. Rata 7 Emmanuel Abate, Italia ja rata 8 Le Mans Fury, Etelä-Afrikka. Jos ja kun Liun lähtö onnistuu, häntä on kyllä erittäin vaikea tässä kilpailussa pysäyttää. Tekee niin äärimmäisen harvoin minkäännäköisiä virheitä tuossa matkalla. On teknisesti pommivarma urheilija. Degussa tietysti oli matkalla kultaa, kun kolarointi Roblessin kanssa sitten hiljensi Liu vauhtia ja hänen oli tyytyminen hopea. Liu tietysti koko insidenssi täysin syytön, mutta sai sitten kärsiä tuon seurauksista. Merit on ollut täällä vähän odotettua vaisumpi. Onko sitten kynttilä ollut vakan alla vai onko hänellä todella vaikeuksia? Sen tämä finaali tulee meille paljastamaan. Andrew Potsi oli erittäin terävä välierissä. On minun papereissa yksi mitalisuosikki. Jatkaa hienoja brittiläisiä pikaita perinteitä, jotka siihen maahan on luonut esimerkiksi Colin Jackson ja Jonathan Ridgeon. Siitä lähdetään. Noga, Shabanov, Liu, Merit, Potsi, Martinon Lagarde, Abate, Fury. 8 sähkää sprinteriä odottavaan tunnelmaan. Hyvä, että ensimmäisellä ainakin liikkeelle päästään. Erinomaisesti Merit tulee, sitten nousee Liu. Merit kuitenkin vie tämän. Merit! Ja on pitänyt kynttilää vakanalla. Niin vakuuttavaa vetoa juoksua nähdään häneltä tässä loppukilpailussa 7.44. Aivan kun Liu ei oikein pääsisi juoksuun missään vaiheessa sisälle. Ja